Taas olisi erikoinen keikka edessä, mutta ei se mitään. Mennään katsomaan miltä näyttää. Onpa aika mielenkiintoinen homma, mutta tätä riittää. Mutta mehän tehdään kaikki, mitä asiakkaiden kanssa sovitaan. Hommahan lähtee tällä käyntiin. Oho, eihän täällä tarvi maskiikaan enää. Tuli taas nopeasti valmista. Kyllä kundit ovat ihan uskomattomia. Ei muuta kuin lähdetään seuraavalle työmaalle. Nähdään siellä. Moro!